Kolmannes yritys tää on. Mutta nämä kaksi herraa. Meillä on käynyt vaikka mitä. Ja tää on tosiaan mun kaveri. Tää on Oliver. Ja tää on mun kaveri. Ja no, tää on 4. yritys. Koska no, mä kerran kalluin se hanuri edellä tuohon sellaisen kantoon. Se meni varmaan 1 kilon syvälle sinne. Sitten yhdessä kohtaa sit mä olin vaan amatööri, että mä menin näyttää, että miten laittaa se pauselle ja jatketaan uudestaan. Niin Urho! Tässä on nyt mennyt jo 40 jotain erittäin paljon aikaa vaan. Joo, niin nyt se Oliver voi sanoa. Niin, moro. No, mä oon Oliver ja mä menin tän ja tuolla oli sammakko, semmonen jättihämähäkki. Se hämähäkki oli jotain niin. Tämän kokoinen. Joo. Mä just näin, kattokaa. Näettekö ton, jos on tuolla vähän tietää miltä se näyttää? Joo. Täällä on myöskin näitä vesimittareita. Niin. Mut ja tosiaan, me unohdettiin kertoa, tää videon tarkoitus on se, että me kuvataan mun ja mun kaverin ja mun iskän tekemä, tai Toimaja tossa, näytä se alussa. Niin me ollaan tehty mun iskän kanssa, mut sit me ollaan tekemässä yhtä, missä me ei tarvita yhtään apua. Me ei mennä vielä sinne. Joo, nyt mennään. Me ollaan tehty Toimaja, niin me tosiaan edisellään ne majat ja niin. Ja toi on tuollainen laatikko, millä Oliveri kävi vähän action trenchillä. Näytä se uudestaan, sori mä en saanut sitä kameraan. No niin, näytä se uudestaan. Toi. Juu. Eli eikös teleportata? Joo, ei vielä. Noin. Tässä tää maja nytten on. Joo, me löydettiin täältä joku tää random hanska ja Herra Hanska. Ja sit tuolla on vähän Matto. Ikean kassi, mikä löytyi oikeesti legit jossain random ojasta meidän lähellä. Sitten. Ja tuolla me tajutaan. Näytetäänkö tän nytten sisältä? Joo, voi näyttää. Ja tuolla on ei nyt ei tarvi näyttää. Mut nyt lähtee. Järkyttävän suuri laserpyssy. Ei, kun tää on viimeinen toivo, millä me sit nuijatetaan, jos tän tulee yksi toivo, joka on aika ärsyttävä. Niin. Viimeinen toivo toivoa vastaan. Niin. Hei Veno, onks täällä vielä se... Ok, täällä on tämmönenkin. Joo. Niin. Ja nyt teleportataan. Ei vielä, täällä on vielä yksi esine. Joo, ei sittenkään vielä. Okay. Joo, täällä on tämmönen. Mikä mä en tiedä, mikä tää on. Sitten. Varmaan veitsi. No niin. Me tultiin uuteen ulottuvuuteen. Täällä on tää meidän toinen maja, mitä me rakennetaan. Ja siis tää ei oo vielä maja, mutta me rakennetaan tähän. Urho, nyt jos sä sit alat sen, niin. Joo, oi vittu. Joo, meinas käydä se. Joo, siinä käydä se. Joo, mut se on tossa. Tollanen. Ja siinä on vähän keppejä, mutta me tehdään siitä kattopia. Mut nyt tää video taitaa olla tässä. Ei nyt! Ja! Ei kun niin, ei ookaan. Tää ei ookaan vielä tässä. Kova juttu vielä. Joo. Noniin. Mä en tiedä näyttekö se, mutta tuon kiven takana on sellainen, mihin mä pyydän sitä kaloja, koska tässä oikeesti joskus on mennyt. Ei hitsi, nokkonen. Joo, ja mun isoveli pisti nokkonen. Mut joo, tää video taitaa olla tässä. Ja se olisi siinä. Ja heidap!